tällä kertaa pelattaisiin Clash Royale. Tää on tää peli. Varmaan kaikki tietää. Mä aloitin tää jo varmaan joskus aina 3 vuotta sitten. Ja mä oon 2 vuotta jumittanut tässä hitsissä samassa aavekaupungissa. Mä kyllä... Se vielä ärsyttää eniten, kun mä pääsin jo hetki sitten tänne, mutta kun 6 leveli tuotiin sitten taas tippu tänne. Oikeesti mikä ihme tää kenttä voi jo olla? Siis nyt mä en oo pelannut tätä hetken. Tätä ketääkin. Tänään. Mä kokeillakin meillä ostaa yksi. Katsotaan mitä tästä löytyy. Munkki. Joku kuva. Ai, toi ihan turha. Täällä on joku mestarien juhlan vaihtoehto-ottelu. Ei näyttäisi olevan yhtään mitään kiinnostavaa. Missä klaanissa mä ees ole? Ai, täällä on joku itse Suomi-klaani. Ai, jos on tommonen kuva. Mikä tää dikki on? Laitetaan tämä ainakin. Valkyria on hyvä olla, kun se tappaa luurangot, mutta toisaalta kyllä Mekanaitillakin saa tapettua luurangot ja nuoli. Laitetaan se tilalle toi. Sitten täällä on aika kalliita, kun ei me noita luultavasti tarvita vaihtaa se prinssi. No ne vie saman verran eliksiiriä, mutta silti. Tääkin on hyvä kortti. Mutta laitetaan se oikeastaan tuohon. Mennään nyt peliin. Onko tässä yhtään pelaajataso vähän huonontunut vai mitä on tapahtunut? Ei mitään hajua. Saa tuohon heti. Oletko se noin 2? Aika huonoja nuot. Hiisitynnyri kannattaa laittaa tänne kulmaan. Jos se laittaa nuolet tuohon. Tai tuolla tulipallo justiinsa sitten se ei osu näihin. Se ei oikeesti niin järjestettävä juttu, jos se tekee tuolla itsellä. Kyllä mä sitä toiselle voi tehdä. Tuo on kyllä parhaita possuratsastaja. Tai karjuratsastaja. Tätä kipinä prosenttia. Helppo. Perään vielä toinen. Että on hyvä tänne. Otetaan Infernal lohikärme tolle puolelle, koska se sitten alkaa näitä hyötyä. Mitä? Jollain yhdellä hiisitynnärillä voidaan saada vaikka tuolta pättyä. No, nyt se taas tajuutettu idea. Laitetaan tukimies. Tukimies, mikä nimi sekin on? Olin just laittamassa luurankormeja tuohon, mutta ei sitä laittaa. Laitetaan nyt tulla puolella. Meka näytti tonne. Otetaan nyt tolle puolelle, kun jos se nyt... niin trollatta toi tyyppi. Varmaan oikeesti ratee kotona. Oikeesti. Oho.
Ne vähän kohtaan. Eikä nyt haittaa. Ei oo enää mitään mahdollisuuksia tällä viikolla. Ei oo enää mitään mahdollisuuksia. Saako tuhottua kaikki toiminta? Nyt on vähän kiire, jos aiotaan tuhottua kaikki. Ja 3 kruunua. Heti alkuun 3 kruunua voittaa. Ihan lupaa valko. Ui. No ui. Kiva. Laitetaan. Mitä tää nyt? Mitä? Ilmanen. Sitten ilmaiset likettä. Tää on vielä ihan sikahdaa arkkua. Jokereita. Lisää jokereita. Lisää jokereita. Kumpi olisi parempi? Ei oikeastaan ikinä käytä kumpaakaan, mutta ehkä jousiampia pikkusen enemmän gritaaria. Hiisiä mä kyllä käytän enemmän kuin barbaaria. Raivo vai tykki? Tykkää mä en oikeesti varmaan ikinä päättänyt. Raivo tietenkin. Sitten joku hirsimaja vai eliksiiripumppu. Hirsimaja. Hiisimaja siis. Miksi tuolla on possu tuolla tornadossa? Tiedä. No tätä tornadoa silloin on vähän ja kuitenkin mä välillä käytössä. Sahajätkä vai sitten toi vihreä jättityyppi. Ehkä vihreä jättityyppi. Ja mikä leget tulee taikajousiampuja ja prinsessa. Tämä on vähän paha. Prinsessa, no kyllä joissain tekeissä, mutta ei kyllä kovin monessa. Taikajousiampujakin on sitten joissain, mutta ei kovin monessa. Mutta kun prinsessalla on, niin me aloitetaan tuo taikajousiampuja. Oikeesti heti kun mennään palata tähän peliin, tuolta löytyy joku ilmanen peliparahaboksi vaan tuolta kaupasta. Kattokaa paljon keveä toi boksi maksaisi ja jonkin takia se on jäskö ilmaisena tuolla jokereita. Meillä on nyt 2 lekeä, eli ei voida saada lisää, eli pitäisi käyttää niitä. Meganite. Samalla olisi tarkoitus saada maksimille, mutta en tiedä kannattaako nyt käyttää siihen näitä lekeä. No otais melkein kaikki tätä kymppiläjulket. Laitetaan se harvinaisuuden mukaan. Joo, tässä. Ei katsotaan näitä meidän lekejä. Tukki, en tiedä miksi sitä pitäisi päivittää. Ei jää velhostakalla mitään tietoa miksi se pitäisi päivittää. En mäkään mitään hyviä saada. Laavahurtta ehkä ihan ok, mutta mä sitä oikein kovin paljon käytä. Päivitetään, että tässä olisi tää tyyppi. Kun se saa tosta. Tai kenelle mä toi annettaisin? Annetaan nyt ainakin 1 tälle. Mä jätetään tuolta toista. Oho, se antoi kaikki 2, mutta ei sitten mietitä. On meillä näitä muita. Eikö tällä saanut suoraan jonkin päivitykseen? Ketä? Ai joku ilmaispäivitys. Mutta
onks meillä jotain harvinaista, minkä päivitys olisi aika kallis? Nuolet vois olla ihan kivaa. Minkä mä oikeesti päivittäisin? Päivitetään nyt noin nuolat. Kun nuolia mä käytän oikeastaan. Otetaan ne jukerit sille vaan. Säästetään ainakin toi. Päivitä. Mitä tällä tähtitasollakin tekee? Tästä tyypistä tulee vaan hienompi tyyppi. Mä saatiin just livelle. Tekeekö näillä leveleillä jotain? Eikö se nyt ainakin jossain kohtaa? Mikä toi loppu? Saadaan jotain tämmösiä. Ja 10 tuommoista. Kiva. Eikö tuolla levelillä tehnyt jotakin? Jossain kohtaa. Ja tuolla levelillä näkyy tuolla. Sitten ai niin. Ai mä saan harkasti. Eikö nää ole ihan hyviä? Tänäkin taas jokeria. Tisla. Keihäsiisiä. Lepakoita. Nuolia. Salamahenki. Järistys. Raiva. Ei näköjään sano. Ai saanko me vieläkin uusi? Kultaa. Jalokiviä. Riiviöitä. Luurankolohikärme. Jousiampuja. Hiiret. Mikä hitsikortti toija? Hiisienge. Musketti. Hiisitynnyri. Hiisitynnyri on ihan kiva. Eli siis miten tää toimii? Eli mikä taso mä oon? 28. Seuraavaksi. Tai nyt me saatiin toi. Eipä me saatiin toi. Sitten 29. Uusi tommonen ja tommonen ja. Joo. Kuinka pitkä tää on? Joo. Tää ihan kiva. Näin vielä yhteen peliin tässä videossa. Onko tääkin muuttunut jotenkin toi aloitus sitten? Mä en vaan varmasti muuttunut se tommonen. Tehdään nyt tämmönen tuplahyykkäys kummallakin tuossa niin. Tuolta tulee valkkyyriä. Otetaan tuon mekanaitti siihen sitten heti kun saadaan. Ai. Tehdään tälle. Mitä? Siis käytti se salamaa hommeli. Minkä näillä käyttikö? Se on johdolla. Ei kauaa. Sparkia kannattaa käyttää. Tota tyyppiä vastaan. Kyllä mäkin jotain muista tästä pelistä. Tuhoa se torni. Voi hitsi. Jos me yllätetään toi noita silästä päin. Helppo. Otetaan Pekkarun nimeä tuolle tornille.
ainakin se tekee paljon damagea tuohon tyyppiin. Kaivostyyppi. Nyt näyttää vähän pahalta. Otetaan Inferno Dragone tuohon. Nuolat valmiiksi sitten lipaakot. No. Ai niin jo, mä en ohi, että tuolla tyypillä on toi ärsytys. Tää on aika varma häviö. Jos mä en nyt tosi äkkiä tehdä jotain ratkaisevaa. Hävitty on. Hävitty on. Ei ole enää mitään mahdollisuuksia. Ei enää mitään mahdollisuuksia. Ei enää mitään mahdollisuuksia. No joo, yksi häviö ja yksi voitto. Semmonen ihan mediumi. Tasoinen hummeli. Ja minkä takia tuolla levelkit on ilmanen juttu? En tiedä. Saiko tästä ai tosta sai jotain tommoista. Se liittyy varmaan johonkin muuhun klaaniin. Kato vaan, että nimessä oli joku Suomen tyyppikö. Itse sitten vaan tohon. Joo, mutta kertokaa jos tahatte tätä peliä lisää ja no nähdään sitten ensi kerralla. Heippa hei!